Muista äänestää. Päättäjillä on oltava arjen ymmärrystä. Mirka Vainikka, 153, vahvasti lähellä. Tässähän nyt vielä viimeisin kirkkutori heti. No, vielä naurattaa. No vielä. Siinä on ihan kantopahva. Mä Asta. Kuka sä? Valmika. No ehdottomasti Mirka Vainikka Helsingistä. Mirka on osoittanut teoillaan, että se edustaa sellaisia arvoja, joita mä itsekin haluan kannattaa, eli tasa-arvoa ja oikeudenmukaisuutta ja puolustaa pienempää. Muista äänestää. Päättäjillä on oltava arjen ymmärrystä. Mirka Vainikka, 153, vahvasti lähellä.